No niin, anna palaa. Jes, vedetään. Pidän kaksin käsin kiinni tuotosta niinku. Video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Jukka Lepikön kanssa. Tervetuloa taas Titanien taiston pariin, ja jos ei joku vielä tätä sarjaa kattonutkaan, niin tervetuloa. Täällä ihmetellään 4 hengen voimin maailmanmarkkinoiden menoa, ja nyt kun kaikki on tuosta kääriäkuumeesta selvinnyt viikonlopun jäljiltä, niin voidaan käydä katsomassa, että mitä ukkeleiden salkkuihin kuuluu. Eli Oksa Harju, sä oot edelleen johdossa tänä vuonna. Viime jaksossa taidettiinkin jo vähän ihmetellä sitä, että miten kaveri on nyt oikein tullut tuolta kaikkien ohi, mutta sä edelleen pidät kovaa kiinni tuotoistasi ja jatkat edelleen voittajana niin kuin tämän vuoden tuottojen osalta, niin kuin näkyy tuossa alarivillä, niin toi alusta lähtien ollut tuotto, niin ei ihan niin kova ole kuin näillä muilla, mutta tämän vuoden tuotto, niin se on oikeastaan jo enemmän kuin sitten koko tämän sarjan aikana, että tämä on hieno suoritus. Miten tähän suoritukseen on päästy? No ei siis totta kai reiluna kaverina annetaan muille vähän eteen, niin noin ensimmäiset 4 vuotta, mutta kyllä tämä vuosi niin korkojen nousu näkynyt pankkisektorilla, kohtalaisesti rahoitussektorilla, mitä salkusta löytyy, ja ehkä viime jaksoon nähden niin Microsoft on hyötynyt tästä tekoälybuumin nousemista pinnalle ja siihen liittyvästä kurssinoususta, se on tainnut 20% tässä alkuvuoden tai puolen vuoden aikana ylöspäin ottaa, ja ehkä vielä nostaisin Koneen ja Kiinan, eli Kiinan talouskasvuennusteita, niin jos ne oli alkuvuonna 3% tälle vuodelle, niin siellä pandemiarajoitteiden lientymisen jälkeen niin yli 5% moni ennustaa talouskasvuksi, ja Kiinalle erittäin tärkeä markkina, niin Kone on pikkusen lähtenyt elpymään, mutta ei tässä henkseleitä kannata vielä paukutella, että Martin pitää ainakin ottaa alusta asti tarkastelussa kiinni, niin tämän vuoden aikana paljon on vielä hommia edessä. No miten sitten toinen Jukka? Sulla on ollut vähän tämmöinen hiljainen vuosi, että sulla on ollut ihan kovia tuottolukemia taulusta tämän kisan aikana, ja tuolta rivin alta löytyy huikea melkein 300% tuottoa, niin mikäs tänä vuonna nyt sitten on jarruttanut tätä tuottoa? No oikeastaan markkinaliikkeet on ollut aika pieniä, etenkin nyt viimeisten kuukausien aikana. Et viimeiset 1,5 kuukautta ollaan menty 3% rangeissa SP500 puolella, ja muutenkin niin kuin selkeästi markkinan volatiliteetti on nyt pienentynyt, mikä keskimäärin treidaajalle on se elinehto, että sitä markkinaheiluntaa löytyy. Ja suurin osa tuosta tämänkin vuoden tuotosta, mikä nyt tuolla alimmalla rivillä on, niin on syntynyt hyvin pienessä ajassa, eli siinä alkuvuoden aikana, kun oli hyvin härkämäinen näkemys ja enemmän osakepainoa. Tälläkin hetkellä salkku on aika tyhjä, ja ikään kuin odotetaan, etsitään ja kytätään niitä paikkoja, että ne usein syntyy niin kuin suurin osa siitä tuotosta treidaajalle hyvin pienessä ajassa, kun jos mietitään että kuinka paljon siellä painoa salkussa on ja kuinka monta kalenteripäiviä niitä ison painon treidejä pidetään salkussa, niin se on yleensä hyvin pieni aika, että siinä mielessä vähän odottelevalla kannalla ja odotetaan niitä korkean todennäköisyyden paikkoja tuolla markkinalla ja isketään silloin kiinni, kun semmoisia sinne esiintyy. No miten sitten Martin, sä oot tällä hetkellä peränpitäjä tämän vuoden tuottojen osalta, vaikka tuolta 2021 ootkin näköjään kruunun itsellesi pokannut, mutta mites nyt sitten tämä vuosi, niin sulla on edelleen se sama ETF siellä salkussa ja näillä ilmeisesti mennään jatkossakin. Näillä mennään jatkossakin, että mitä sä nyt joka kerta näitä kyselet, tässä on tämä on mun homma. Tästä mulle maksetaan. Viety, että eihän tämä aika eikä mikään indeksisijoittajille, mutta joo, ei tässä niin kuin kurjutta kummempaa voi sanoa, mutta tosiaan mä tänään tulin katsomaan vähän, niin kuin, että mitä tuolla salkussa on, niin tuossa niin suurimmasta pienempään niin Microsoftia, Nvidiaa, Teslaa, Home Depota, Novo Nordiskia, Pepsi Companyaa, Coca-Colaa, ASML Holdingia, Rochea ja Salesforcea. Eli tässä on niin kuin painavasti Jenkeissä, joka on talous, joka toimii, ja sitten tässä on niin kuin defensiivistä ja tulevaisuuden hakosta firmaa. Et kaiken kaikkiaan ehkä joku on voinut rivien välistä aavistaa, että mä oon niin kuin huolissani koko ajan tästä kuplan puhkeamisesta ja tällaisella indeksillä, jossa on tällaiset niin kuin nämä
mitä nämä nyt tekee, onko tämä 10 suurinta, niin näillä menee ihan hyvillä mielin suoraan kriisiin, jos sellainen, tai kuplan puhkeamiseen, jos sellainen on tullakseen. Mutta niin kuin mä aina sanon, kun indeksisijoittaja ei tule eikä pidä yrittää arvata sitä, että milloin mitäkin tapahtuu, niin ei kannata hötkyillä, että näillä mennään ainakin sen seuraavat 20 vuotta. Mutta sitten jos mennään siihen asiaan, mikä tämän ohjelman pihvi oikeastaan oli, ihmetellään niitä maailmanmarkkinoita. Niin nyt sitten Jenkki-osakemarkkinat, ne on ainakin tullut tässä viime vuosina jonkun verran alas, ja sitten Euroopassa tultiin jopa kovempaakin, koska täällä toi sota syttyi tuonne Ukrainaan. Mutta nyt ollaankin sitten jo pikkuhiljaa, ainakin Euroopan puolella jo kutitellaan all-time high-lukemia, ja Jenkeissäkin ollaan jo sohittu aika lailla samoilla tasoilla tässä jonkun aikaa. Onko tässä nyt sillain, että pörssi on ottanut hieman happea, ja tulokset on sitten pikkuhiljaa kirineet näitä osakearvostuksia, että onko tämä arvostuskertoimet millä tavalla muuttunut nyt tässä viime vuosien aikana ja nyt nimenomaan tämän viime tuloskauden jälkeen? Mitä sanoo Oksaharju? No joo, juurikin näin on tapahtunut oikeastaan tähän päättymässä olevaan tuloskauteen asti, mutta kyllä tämä Q1-tuloskausi, tammi-maaliskuu tämän vuoden alusta, mitä yhtiöt liiketoiminnoittain raportoivat, niin on ollut hieman erilainen, eli yhtiöiden väliset erot, liiketoimintojen ja toimialojen väliset erot ovat kasvaneet mun nähdäkseni merkittävästi. Et ollaan toki tiedetty viimeisen vuoden aikana, kun inflaatio on nostanut vaikkapa ruoan hintaa, energian hintaa, on korkojen nousu osunut lainakustannuksiin ja niin edelleen, niin ollaan tiedetty, että kotitalous on keskimäärin ahdingossa, mutta se ei vielä viime vuonna näkynyt oikein yhtiöiden tulosraporteissa, mutta nyt Q1, niin tämä kotitalouksien ahdinko on näkymässä pörssiyhtiöiden tulosraporteissa, eli ihan esimerkinomaisesti Kesko, Tokmanni-tyyppiset toimijat kaupan alaa melko vahvasti kotimaan markkinoilla Suomessa ovat raportoineet varsin selviä tulospudotuksia vuotta aiempaan nähden. YIT toki harjoittaa laajaakin liiketoimintaa, mutta osittain myös kotimaista asuntorakentamista. Heidän kommentti Q1-osavuotta koskien oli se, että alkuvuonna asuntokauppa-aktiviteetti on ollut ennennäkemättömän alhaisella tasolla. Eli nyt me nähdään tietyllä lailla, että kotitalouksien lompakoissa semmoinen harkinnanvarainen kulutus, ehkä enemmän niin kuin investointia muistuttavien ostosten tekeminen, niin se on enemmän kiven takana. Toki poikkeuksiakin löytyy, vaikka Musti ja Mirri raportoi hyvää tuloslukua ulospäin, mutta se, että kaikkinensa, niin se, mihin kotitaloudet käyttävät rahaa, niin se on rajallisempi, ja se, että mainitsin nousseet korkokustannukset, me nähdään taas tuloskauden valopilkkuina vaikkapa pankkisektori, joissa sitten keskimäärin 20-30% on tulos parantunut lähinnä korkokatteen parantumisen kautta. No sitten tullaan paradoksia nimenomaan näihin arvostuskertoimiin, että kun tuloskauden ja alkuvuoden tavallaan liiketoiminta ja toimialatason paras tuloskasvu on pankkisektorilla, niin se ei kuitenkaan kovin hyvin ole välittynyt pörssikurssien nousuun, koska samaan aikaan pankkisektoria riivaa tämmöinen globaali epäluottamus koko pankkijärjestelmään, että miten pankit omine sijoituksineen kestävät nopean ja tuntuvan korkojen nousun. Eli tietyllä lailla tämä Q1-tuloskausi ja tämän kevään lopputalven niin kuin melko vaakalentoinen markkinakehitys niin johtuu siitä, että se sektori, mikä on parhaiten pärjännyt, niin siihen kohdistuu epäluottamusta tavallaan tulevaisuutta koskien. Ja kun katsotaan vaikka Yhdysvaltain markkinoiden arvostuskertoimia, niin tokihan ne on tullut 1,5 vuodessa alaspäin. Tässä ehkä ei niinkään tuloskasvu, toki osittain nousseet tulokset ovat tuoneet sitten vaakatasossa pysyneitä osakekursseja, tavallaan vaakatasossa pysyneille osakekursseille arvostuksia alaspäin, mutta kyllä korkojen nousu, kun mietitään, että sieltä ollaan läheltä nollaa noustu 5% Yhdysvalloissa, Euroopassakin lähes 4%, niin se sitten pudottaa sallittavia arvostuskertoimia osakkeille. Ja mun mielestä asiaa, jos yksinkertaistaa, on todella tärkeää havaita se, että tässä kun me nähdään vaikkapa Yhdysvalloissa suurten yhtiöiden keskimääräinen PE on noin 18, ollut lähellä 20, niin jos me otetaan käänteisluku tästä noin 20, 1/20, päädytään 5, eli 5% tulostuottoon. No nyt jos Yhdysvalloissa tai kun siellä on ikään kuin riskitön korkotaso tai viitekorko lähellä 5, niin kyllähän tämä edellyttää yhtiöltä tuloskasvua aika paljonkin eteenpäin ja melko nopeastikin ja melko katkeamattomasti, että siinä mielessä niin ei olla turvallisella maaperällä, vaikka arvostuskertoimet ovat laskeneet, koska osakkeessa on aina se viimekätinen ja korkein riski, ja jos riskitön korko tuottaa niin kuin saman kuin tulostuotto, niin
osakkeet pystyy menestymään ainoastaan sillä, että tulokset kasvaa, osingot kasvaa, liiketoiminnat kasvaa. Ja se, että talouteen mun mielestä ei ole vielä hinnoiteltu vuosia kestävää matalaa kasvua, puhumattakaan vuosia kestävää kotitalouksien ja kuluttajien markkinan heikkoutta, vaan ehkä enemmän kvartaalin 2-3 kestävää. Et kyllä nykymarkkina ennakoi, että jossain tämän vuoden lopussa, ensi vuoden alussa, niin taloustilanne ja kotitalouksien tilanne paranisi, ja siihen jokaisen pitää sitten ottaa oma näkemystä. Onko näin? No miten sitten toinen Jukka? Me ollaan tuolla Traders Clubin puolella ehkä enemmän katsottu nimenomaan noita kurssikäppyröitä, eikä niinkään sitten arvostuskertoimia, mitä ehkä fundasijoittajat enemmän katsoo, niin koetko sä, että tämä arvostuskertoimien lasku tällä hetkellä niin olisi enemmän ostopaikkaa? Ainakin viime jaksojen perusteella Traders Clubissa on tullut aika härkäinen. Joo, tosiaankin toi on mielenkiintoinen, etenkin kun katsoo tälleen eriteltynä noi vähän firmojen koon perusteella, noi arvostuskertoimet, ja kuinka iso ero on syntynyt ikään kuin näiden pienimpien ja suurimpien firmojen välille. Et jos katsoo tätä graafia tässä, niin nähdään, että tuossa vuoden 2015-2016 kohdilla näiden yhtiöiden arvostuskertoimet oli suurin piirtein samalla tasolla, ja nyt tämä ero on vaan kasvanut entisestään. Eli tosiaankin, etenkin jos katsotaan näitä megacap-yhtiöitä, kaikista suurimman markkina-arvon omaavia yhtiöitä, niin niiden arvostuskertoimet vaikuttaa tällä hetkellä poikkeuksellisenkin korkealta. Siellä ollaan tasolla 27 PE-kertoimessa eteenpäin katsovassa, kun taas katsotaan noita alimpia, eli pienimpiä yhtiöitä, niin siellä mennään siellä 13 PE:llä. Eli periaatteessa tämä niin kuin kaksijakoisuus, mikä tuolta arvostuskertoimistakin tällä hetkellä löytyy, niin on hyvin mielenkiintoinen ilmiö, kuinka niin kuin kauas se on niin kuin mennyt nämä ääripäät toisistaan. Ja usein kun puhutaan kokonaisuutena jenkkien osakemarkkinasta, niin katsotaan SP5 arvostuskerrointa, joka tällä hetkellä on tuossa 18 tienoilla, ja kuten Oksari totesi, niin ottaen huomioon, millä tasolla noin korot on ja niin kuin potentiaalinen korkotuotto sitä kautta, niin se vaikuttaa melko kalliilta, mutta toisaalta jos osakkeita miettii tämmöisenä pidemmän aikavälin sijoituskohteena, niin se lyhyt korko, vaikka se onkin korkealla tällä hetkellä, niin ainakin markkinat hinnoittelee, että se pidempi korko, eli jos katsotaan vaikka sitä 10-vuotista korkoa, niin se taas ei ole lähelläkään näitä tasoja, että siinä mielessä vaikka lyhyellä tähtäimellä voi hyviä korkotuottoja saadakin, niin markkina ei ainakaan hinnoittele, että hyvät korkotuotot jatkuu tästä hirveästi pidemmälle eteenpäin. Että siinä mielessä ei ole kuitenkaan myöskään niin kuin näkynyt kovin vahvasti tuolla osakemarkkinan puolella se, että ihmiset olisi siirtynyt tuolta osakemarkkinalta korkosijoituksiin, että jos katsotaan ihan rahastovirtoja ja muitakin, että edelleenkin tuntuu siltä, että niin yksityissijoittajat kuin instituutiosijoittajat kokee, että ne parhaat tuotot löytyy sieltä osakemarkkinan puolelta. No mites Martin, näetkö sä, että tämä on jotenkin ongelmallista, että kun nämä arvostuskertoimet on tosiaan näin erilaisia, että toki erilaisista yhtiöistä voidaan pyytää erilaista tuottovaadetta, mutta jos miettii sitä, että markkinan nousu kumminkin tällä hetkellä on vaan vähän niin kuin muutaman osakkeen varassa. No joo, musta tuossa niin kuin heijastuu just se, että toisaalta, että tällaiset voittajayritykset ja positiivinen momentum, niin tavallaan tällainen niin kuin, ilmiö, mikä nyt on viime vuosina ollut niin kuin valollaan, että tällaiset isot, suuret voittajayritykset, muutamat harvat, niin tosiaan ne niin kuin, niillä on sormensa vähän joka paikassa ja pystyy niin kuin tavallaan vetää kaulaa kaikkeen muuhun nähden. Ja sinänsä niin onhan siinä, niin kuin siinä mielessä niin kuin riski tietenkin, koska se menestys johtuu tosiaan vaan niin kuin kourallisesta firmoja. Että en mä sitten tiedä, onko tämä niin kuin miten merkittävä huomio. Et sinänsä niin tuossa taitaa olla vähän tällainen trend is my friend-tyyppinen ilmiö, että tällaiset tietyt isot firmat, niin niillä menee lujaa ja ne pääsee sellaisen asemaan, että niillä on niin kuin periaatteessa monopolia-asema. Jos nyt katsotaan jotain Metaa tai Microsoftia tai no miksei Teslaakin melkein ja näin, niin kun ne on niin kuin päässyt ikään kuin niskaan päälle ja kukkulan kuninkaaksi sinne korkeammalle pakeille, niin siinä niin kuin syntyy vähän tällainen lainausmerkeissä monopoliasema tai monopolivahvuus. Ja se nyt ei ole välttämättä hyvä asia, mutta kuitenkin.
Sitten sellainen huomio just nyt, että sitten jos, niin kuin tuo Oksaharjo sanoi, että nämä niin kuin tuotto-odotukset yhtiöistä tästä eteenpäin, niin ne ei välttämättä ole ihan hirveän korkeat, ja siihen sitten, kun sen yhdistää sen huomion kanssa, että korko on nyt Jenkkilässä 5 ja täällä Euroopassa 4, niin ja pikemminkin niin päin, että se korko-odotukset on laskemaan päin, niin nythän on mitä otollisin hetki nyt sitten mieluummin sijoittaa siihen korkosijoitukseen ja hyötyä siitä korkolaskustakin, että siinä mielessä nyt on niin kuin, jos odotetaan, että korko on tosiaan enemmänkin laskussa kuin nousussa, niin nyt on niin kuin siinä mielessä niin kuin hyvä korkohetki, mutta sitten taas yhtä lailla niin edelleen tällaiset isot huomiot kuin se, että Yhdysvaltain kapasiteetti ja toimia tällaisena globaalina niin kuin maailmanvaluuttavaltiona, niin se on niin kuin edelleen heikentynyt, tai siis se on ollut heikkenemään päin viimeiset vuodet, ja euron ja varsinkin kasvavan ja vahvistuvan Kiinan seurauksesta, ja niin kuin me nyt tiedetään, kun meillä on tämä lainakattoasia tässä niin kuin kovasti päällä, eli kinataan siellä, käydään politiikkaa siitä, että nostetaanko sitä lainakattoa vaiko eikö, niin tässä on niin kuin taustalla myöskin se, että niin kuin tavallaan huoli, että tällaisen niin kuin pelleilyn ja teatterin seurauksesta, niin tämä luottamus tähän jenkkidollariin ja jenkkivaltioon niin kuin siinä mielessä vähän horjahtelee, ja miten sitten tässä käy, niin se jää nähtäväksi, mutta se voi olla syy sille, miksi että datoissa ei varsinaisesti näe sitä, että hirveitä virtoja olisi niin varsinkaan jenkkiläisiin korkosijoituksiin just tällä hetkellä, vaikka siis periaatteessa nyt olisi korkosijoittajien niin kuin hetki. Oksaharju, onko se sitä mieltä, että koroilla olisi varaa vielä nousta, vai luuletko, että ne kääntyisi tästä laskuun? Et joskus silloin aikaisemmin, kun korkoa ei ollut vielä nostettu, niin silloinhan mietittiin sitä, että voiko korkoja ylipäätään nostaa, koska yritykset menee niin ahtaille, kotitaloudet menee niin ahtaille ja kaikki taloudet kaatuu ja tämä ei oikein niin kuin hyvältä näytä. Mutta nyt kun niitä korkoja on nostettu ja loppujen lopuksi ei ole, Jenkeissä ehkä pari pankkia ja näin poispäin, mutta loppujen lopuksi talous on jatkanut puksuttamistaan ainakin toistaiseksi, niin näetkö sä, että toi korkotilanne pysyisi samana, nousisi tai laskisi? No nyt on hyvä kysymys, että osakestrategia yleensä tarkastelee yrityksiä eikä makrotaloutta, mutta siis lähtökohtahan on se, että korkoja ei kukaan niin kuin mielellään nosta, vaan se on seurausta siitä, että inflaatio pääsi karkaamaan. Me nähtiin 2010-luvulla siis oli nollakorot, miinuskorot, valtiot elvytti, keskuspankit elvytti, niin ensin inflaatio tuli osakkeiden hintoihin, yrityskauppojen arvoihin, kiinteistöjen ja asuntojen arvoihin, tonttien arvoihin, ehkä osittain myös kryptovaluuttoihinkin ja raaka-aineisiin. Ja sitten iski pandemia tämän vuosikymmenen alussa, ja mä näen, että se oli niin kuin siirtymäkohta, kun se inflaatio sitten toimitustuotanto valmistusketjujen häiriintyessä siirtyi tähän reaalitalouteen ja ihmisten elämään, ja toki tämä Venäjän hyökkäyssota Ukrainaan sitä energiainflaatiota varsinkin viime syksynä kiihdytti, mutta inflaatio on kaiken takana, ja nyt kun miettii inflaatiolukemia, on se Yhdysvallat tai Eurooppa tai euroalue, niin varsinaisesti niin kuin pohjainflaatio ei ole laskuun lähtenyt, mutta tietynlainen vakautuminen sinne niin kuin 40 vuoden huipputasolle on nyt saatu, ja on todennäköistä, että nykyinen korkotaso alkaa vähitellen purra siihen, talouskasvu hiipuu, niin inflaatio lähtee tulemaan alaspäin, ja totta kai kun inflaatiota verrataan aina vuoden takaisin, niin nyt alkaa vertailukausikin olla jo korkeiden hintojen maailmaa lainausmerkeissä, niin varmaankin inflaatio tulee alaspäin ja korot maltilla tulevat alaspäin, ja se pitkän aikavälin korkotaso sitten liittyen työn tekemisen määrään, työn tuottavuuteen ja väestöpyramidiin ja moneen muuhun tekijään, niin ei kai ne nyt ole muuttunut 2-3 vuodessa, että varmaan se pitkän aikavälin korko löytyy 1%-2% välistä, tuskin nollasta tai miinukselta, mutta se, että kauanko tämä kestää, niin markkina on hinnoitellut, että ehkä pari kvartaalia vielä, ja sitten nähtäisiin inflaation selvempi laskeminen ja ehkä keskuspankkiirienkin suusta se, että korkoja ei enää nosteta, vaan lähdetään pikemminkin asteittain laskemaan. Mun mielestä tässä niin kuin osakemarkkinassa, niin kun nähtiin kalvolta, että on pienillä yhtiöillä matalampi valuaatio, suurilla ja menestyvillä yhtiöillä korkeampi, niin onhan se näinkin, että siinä missä sijoitusmaailmassa vaikka Warren Buffett, niin
on tehnyt keskimäärin erittäin hyvää tuottoa, suunnilleen tuplatuottoa indeksiin nähden. Hän ei ole nousumarkkinan aikaan tehnyt sitä, vaan laskumarkkinan aikaan tavallaan repinyt eroa suhteessa indeksiin. Niin ihan samoin mun mielestä liiketoiminnan puolella, eli suuret ja menestyvät pystyvät kasvattamaan markkinaosuuttaan lähtökohtaisesti helpommin silloin, kun markkinoilla muilla on vaikeampaa. Ja kun yhdistää tähän, Martin on puhunut paljon zombiyhtiöistä, niihin myös useat yhtiöt kytkeytyvät pieneen ja keskisuureen sektoriin, niin kyllä se rahoitusmarkkinoiden kireys ja ehkä yhtiöiden lyhyempi liiketoimintahistoria ja haastavampi kustannuskilpailukyvyn tilanne, niin se voi aidosti niin kuin perustella sitä, että pienemmissä yhtiöissä on sitten keskimäärin suurempi riski kuin isoissa, mutta ennen kaikkea nyt katsoo suurten yhtiöiden arvostuskertoimia, niin tämä tulostuotto, eli jos ottaa PE-luvusta käänteisluvun ja katsoo paljonko suuret yhtiöt tekevät tulosta nykykurssilleen, niin se on tällä hetkellä alle riskittömän koron niin kuin lyhyen ajan tarkastelussa, niin kyllä se vaatii niin kuin sekä tuloskasvua että korkotrendin kääntymistä pidemmällä aikavälillä matalammalle, että ollaan eräänlaisella vedenjakajalla. Joo, toi on tosiaankin helppo allekirjoittaa, että nämä nykyiset arvostuskertoimet vaatii kyllä sitä, että pikkuhiljaa palataan tuloksissa sinne kasvu-uralle. Että jos jenkkituloksia katsoo ja verrataan kvartaalista toiseen muuttuvia tuloksia, niin nyt ollaan jo 4. kvartaalia laskussa tuloksien suhteen. Et siinä mielessä se tulostaantuma Jenkeissä on kestänyt jo sen vuoden ajan, ja jos katsoo historiallisesti, niin usein se tulostaantuma kestää suurin piirtein tämän aikaa, kun se on nyt kestänyt. Et siinä mielessä markkina kyllä niin kuin vaatii noustakseen tästä niin kuin tänä vuonna lisää sen, että todella yritykset kääntää sen tuloskehityksen taas kohti nousevia tuloksia ja niin, että joko 3. kvartaalilla, 4. kvartaalilla viimeistään pikkuhiljaa aletaan raportoimaan sitten nousevia tuloksia tähän nykytilanteeseen verrattuna. Ja käytännössä näen, että siihen on kyllä mahdollisuuksia, etenkin sitä kautta, kun miettii sitä, että missä tilanteessa kotitaloudet oli viime syksynä ja missä tilanteessa tulee olemaan tänä tulevana syksynä, kun inflaatio-ongelma on jo hellittänyt ja ne negatiiviseksi kääntyneet reaalipalkat, jotka sitä kulutusta hidasti ja niitä kulutushaluja varmasti vaimensi, niin kääntyy takaisin sitten taas nousevaksi. Itse asiassa, jos mietitään sitä pomppua sieltä miinusmerkkistä reaalipalkoista niihin selkeästi plusmerkkisiin reaalipalkkoihin ensi syksynä, niin siinä on aika iso pomppu, joka itsessään jo niin kuin tukee sitä kulutusintoa ja niitä kulutusmahdollisuuksia, mitä kotitalouksilla on. Et etenkin jos mietitään jenkkimarkkinaa, se korkojen nousu ei purase sinne lainkaan samalla tavalla kuin vaikka meillä Suomessa, missä asuntolainat on vaihtuvakorkoisia, kun Jenkeissä käytännössä vaihtuvakorkoisia asuntolainoja ei ole lainkaan, jolloin niin kuin se sama puristus, missä kotitaloudet täällä Euroopassa ja etenkin Pohjois-Euroopassa on nousseiden hintojen, korkeiden energiahintojen ja nousseiden lainanlyhennysten kautta, niin se ei ole lainkaan niin kuin samalla tavalla osunut esimerkiksi amerikkalaisiin kuluttajiin, jotka on sen talouden selkeä voima ja tässä viime vuosienkin kriiseissä osoittanut, että kuinka resilienttejä nämä kotitaloudet on, joten näkisin, että se mahdollisuus tai hyvä mahdollisuus siihen, että se tuloskehitys kääntyy nousuun ja jatkaa ainakin sillä tasolla, että se tukee nykyisiä arvostuskertoimia, niin on niin kuin ihan realistinen skenaario. Sellainen huomio vielä tuohon niin kuluttajien niin kuin tilanteeseen, että tavallaan kun tässä nyt on ollut tätä energiahintakriisiä ja ruoka on kallistunut, niin kuin varmaan kaikki on huomannut, että ennen K-supermarketista sai 3 kassia 100, nyt saa niin kuin se samat 3 kassia maksaa sen 200 tai enemmän. Ja se, että meillä on niin kuin tässä muutama kuukausi takaperin on ollut siis tällainen kausi, niin kyllähän se on syönyt ihan niin kuin kuluttajien niin kuin buffertteja ja niin kuin rahaa ja luottokorttien velat on varmasti kasvaneet ja näin poispäin, että se on niin kuin tavallaan hyvä huomata, että vaikka se inflaatio on niin kuin hillitsemään päin, niin se on ollut sellainen aika kova isku sitten kuitenkin kuluttajille, joka ei katoa mihinkään, koska se pitää kuitenkin rahoittaa jollain tavalla. Ja sitten nämä kuluttajat on rahoittanut sen millä ikinä tavalla, niin kuin, mihin on rahkeita löytynyt. Mutta se ei tarkoita sitä, että se välttämättä se tilanne niin kuin heidän osaltaan vielä ohi. Että heillä voi olla se kasvanut luottokorttilasku siellä odottamassa lyhentämistä. Että
Et siinä mielessä niin näkisin, että tämä viime talven niin energiakriisi ja nykyinen edelleen päällä oleva ruokainflaatio, niin kyllä se niin kuin jatkaa kuluttajan kurittamista. Martin tuossa aikaisemmin mainitsikin jo lainakattokriisiin ja me tuolla Traders Clubin puolella puitiin aihetta jonkun verran, niin haluatko sä Lepikkö kerrata nopsaa, että mistä on oikein kyse ja onko syytä huolestua? Joo, eli tosiaankin Jenkeissä valtion velkaantuminen on rajoitettu lainsäädännöllä siten, että kongressi aina päättää tietyn absoluuttisen rajan, mikä se velkatto on ja kuinka paljon valtio saa velkaantua. Ja silloin kun tämä katto saavutetaan, niin uutta velkaa ei saa enää laskea liikenteeseen ja nyt ollaan siinä tilanteessa, että ollaan tähän asettuun rajaan osuttu, eli valtio ei enää uutta velkaa voi laskea liikenteeseen ja tällä hetkellä käytetään niitä kirstun pohjalla olevia rahoja ja ne tässä arviolta seuraavan 2 viikon-kuukauden aikana tulee loppumaan sieltä, mikä tarkoittaa sitä, että pitäisi päästä sopuun tästä velkattorajan nostamisesta, jotta uutta velkaa voidaan laskea liikenteeseen ja voidaan maksaa niin näille valtion työntekijöille palkkoja kuin myös sitten näitä erääntyviä velkoja suorittaa näille velkoille takaisin. Tällä hetkellä tilanne siellä Capitol Hillillä on sen verran ristiriitainen näiden eri puolueiden välillä, että on odotettavissa aika riitasat neuvottelut siitä velkaton nostamisesta, ja sen takia myös markkina hinnoittelee, että jonkinlaista turbulenssia on mahdollisesti luvassa. Että jos katsotaan jenkkivaltion tämmöisiä luottojohdannaisia, jotka ikään kuin kuvaa sitä, että kuinka riskaapelinä markkina pitää sitä, että jenkkivaltio voisi ajautua vain ainakin hetkelliseen maksukyvyttömyyteen, niin tämmöiset vuoden credit default swapit on ainakin noussut nyt tämän viimeisen 15 vuoden huippuhintoihin, mikä tarkoittaa sitä, että markkina hinnoittelee, että se on tällä hetkellä kaikista todennäköisintä se jonkunlainen maksukyvyttömyys tuolla jenkkivaltion puolella, ja siten kuvaa myös semmoista pientä riskiä kaikkiin niin kuin rahoitusmarkkinoille ylipäätänsä, jos niin kuin jonkinlaiseen tämmöiseen niin kuin nopeeseen pikakriisiin siellä päädytään, että ei päästä yhteisymmärrykseen sen velkaton nostamista. Usein se vaikuttaa kovin riitasalta aina sinne ihan kalkkiviivoille asti, ja sitten viimeisellä hetkellä, viimeisenä yönä löydetään se jonkunlainen ratkaisu siihen, ja se ikään kuin se kriisinpoikainen siinä lässähtää, eikä mitään isompaa kriisiä pääse syntymään. Tällä kertaa tosiaankin se tilanne on sen verran ristiriitainen näiden eri puolueiden välillä, että on mahdollista, että mennään sen X-päivän yli, eli sen päivän yli, kun ne varat oikeasti loppuu sieltä kirstusta. Ja sitten joudutaan tilanteeseen, jossa ainakin hetken aikaa ei makseta takaisin näitä erääntyviä velkoja ja joudutaan mahdollisesti sitten lomauttamaan näitä valtion työntekijöitä. Mutta oletettavasti tämmöinenkin venyminen niin on vaan hyvin väliaikaista. Puhutaan joko viikoista tai kuukaudesta, 2 kuukaudessa ehkä maksimassaan. Ja siten se kyllä alkaa niin kuin näkymään siellä taloudessa ja finanssimarkkinoilla vahvemmin, jos se päivä tullaan ylittämään. Mutta niin kuin kova vääntö tullaan varmasti näkemään. Mutta itse uskon hyvin vahvasti, että loppupeleissä kuitenkin siihen sopuun päästään, oli se sitten ennen velkaton tai ennen rahojen loppumista tai hieman sen jälkeen. Että sitten jos osakemarkkinat tähän niin kuin erityisen vahvasti reagoi, niin itse mieltäisin se ennemminkin ostopaikkana, koska se sopu tullaan ennemmin tai myöhemmin saavuttamaan, koska siellä ei yksikään edustaja kuitenkaan kongressissa halua, että ne oman alueen äänestäjät tulee menettämään työpaikkansa sen takia, että he ei ole päässeet sopuun siitä velkaton nostamisesta. Tuosta kuvaistahan näkee aika hyvin, että noi piikit niin varmaan aika hyvin tikkaa ne päivät ja hetket, kun on mietitty ihan näitä samoja asioita näköjään. Tämä on vaan tämmöinen vähän niin kuin uudelleen kierrätys tälle samalle aiheelle, ja jos en ihan väärin muista, niin joku melkein 80 kertaa velkakatto on nostettukin, että ei taida olla tälläkään kertaa erilainen. Se on lähes vuosittainen prosessi, että sitä aina nostetaan, että muistaakseni vuodesta 1960 lähti, niin tämä olisi nyt 79. kerta, kun sitä nostetaan, joten tämä on käytännössä aika normaali, mutta tällä kertaa sitä vaan povataan erityisen kovaa riitelyä näiden kahden puolueen välille. No miten Oksaharju, näetkö tätä millään tapaa ongelmallisena, että onko tämä nyt taas tämmöinen hetkellinen turbulenssi markkinoilla, vai voidaanko me olettaa, että tästä voisi jotain niin kuin pidempiä aikaisiakin seurauksia tulla?
Kyllä mä näkisin, että tämä on markkinaviihdettä. Toki viihde antaa ehkä liian positiivisen kuvan teemasta, mutta kuten sanottua, niin kymmeniä kertoja ollaan vastaavassa tilanteessa oltu. Muistan nämä 2010-luvun vastaavat keskustelut ja ehkä arvosijoittajan lähtökohtana, jos miettii, että arvioi yritys, arvioi toimiala ja jossain määrin sitten niin kuin toimialan kasvua suhteessa talouskasvuun, niin ei sinne lähdetä keskuspankkipolitiikkaa, julkisen sektorin politiikkaa arvioimaan, että ne on epävarmuustekijöitä, jotka pitää sietää. Ehkä tämän tyyppinen niin kuin luottoriskien hinnoittelu, mikä nyt on nähtävissä, niin voi tässä kesän aikana näkyä siten, että osakemarkkinoilla yhtiöt, jotka ovat merkittävästi ulkopuolisesta rahoituksesta, velkarahasta riippuvaisia, niin niissä voi turbulenssia näkyä. Ja jos logiikkaa markkina noudattaa, niin nettokassan omaavat yhtiöt, vahvan kassavirran yhtiöt, kannattavat yhtiöt, NS-laatuyhtiöt, niin ovat ehkä paremmassa suojassa. Mutta ehkä niin kuin jenkkeihin, kun miettii, että julkinen sektori velkakattoa nostaa, niin siellähän on taustalla kuitenkin talouskasvua keskipitkällä ja pitkällä aikavälillä. Et toisin kuin Euroopassa, missä mentiin finanssikriisin jälkeen W-muotoiseen taantumaan käytännössä eurokriisin takia, ja Suomi on ollut tämän koko 15 vuotta PKT per asukas niin lähes nollakasvussa keskimäärin, niin ehkä tänne tarvittaisiin tätä velkakattoa niin kuin kiireellisemmin kuin Yhdysvaltoihin, missä kuitenkin se fundamentaalinen arvontuotto taloudessa on kasvanut, että ennen kaikkea poliittinen vääntö, ja jos se aiheuttaa markkinaheiluntaa, niin ehkä enemmän mahdollisuus kuin uhka, mutta näitä kriisejä nyt tuntuu tulevan ja menevää, että tuossa oli pari kuukautta sitten jenkkipankkeja menossa nurin, ja nyt toukokuussa velkakattokriisi, niin meillä on heinä-elokuussa taas uuden kriisin poikane, että nämä pitää niin kuin tiettyyn kontekstiin aina osata laittaa. Sä, Martin, aina silloin tällöin mainitsit tämän dollarin luottamuksen hiipumisen, ja eikö tämä nyt aika lailla mene sinne tontille tämä aihe, että toki tämä nyt ei sinänsä varmaan ihan hirveästi tule vaikuttaa, niin kuin nämä kaksi aikaisempaa Jukkaa tässä just sanoi, mutta koetko sä, että tämä dollarin asema tällä hetkellä olisi jotenkin heikko? No, en mä tiedä, että onko se mitenkään erityisen heikko, mutta se on nyt ollut alamäessä tässä viimeiset kuukaudet taas vaihteeksi, ei mitenkään niin kuin poikkeuksellisen paljon, mutta jos verrataan vuoteen 2008, niin tässä on niin kuin tiettyjä yhtymäkohtia, paitsi että niin kuin nämä pankit on jollain tavalla vähän niin kuin kriisissä, niin tämä dollari on just tämän kevään aikana ollut heikkenemään päin. Ja nyt sitten, kun tässä taustalla on ollut keskustelua, niin kuin nyt puhutaan viimeisten vuosien aikana niin kuin siitä, että tosiaan tämän niin kuin dollarin asema maailmanvaluuttana ja Yhdysvaltojen talouden kyky ylläpitää tällaista maailmanvaluuttastatusta, kun tulee 12 niin kuin, muuta niin kuin valuuttaa tavallaan ikään kuin tontille, että tässä on niin kuin tavallaan vähän tällaista niin kuin huolta ilmasta siitä, että pystyykö tämä niin kuin dollari pitämään tämän maailmanvaluuttastatuksen, niin tällainen sekoilu totta kai, niin eihän se auta. Ja tässä niin kuin, täytyy muistaa sitä, että tällainen maailmanvaluutta on siinä mielessä vähän hassu, että sitä on niin kuin laskettu laskennallisesti liikenteeseen niin kuin monikertainen määrä kuin mitä se oma kotitalous varsinaisesti tarvitsisi. Et siinä mielessä niin se on vissi niin kuin asema, ja siinä on periaatteessa tällaisen maailmanvaluuttastatuksen niin kuin hiipuminen, niin sehän ei niin kuin viikossa tapahdu, vaan siinä menee just vuosia, ja mahdollisesti eletään sellaista aikakautta juuri nyt, jolloin tämä maailmanvaluuttastatus on niin kuin murenemaan päin, ja sen takia tässä ollaan nyt sitten myöskin tällaisten niin kuin lainakattoriitojen kanssa vähän niin kuin herkässä tilassa. Sitten puhutaan vielä vähän taantumaa, ja se nyt on ollut vähän niin kuin tuloilla ja ei ole ollut tuloilla, ja se tuossa Lepikkö mainitsit aikaisemmin jaksossa, että Jenkeissä niin siellä on tämmöinen tulostaantuma ollutkin oikeastaan viimeisen vuoden ajan, eli 4 viimeistä kvartaalia niin ollaan niin kuin laskettu tulosten osalta, niin nyt ainakin olettaisiin, että nämä niin kuin pörssikurssit olisi ottanut jo sen huomioon, että jos miettii niin kuin tätä liikettä, mikä nyt tässä viime kuukausien aikana on ollut, niin enää ei ainakaan niin kuin mitään hirveän syvää taantumaa hinnoitella, että se oli ehkä jo silloin aikaisemmin, kun lähdettiin tulemaan sieltä huipuista alaspäin. Joo, tosiaankin osakemarkkinahan tälläkin kertaa aika hyvin ennakoi sen tulossa olevan tulostaantuman, ja Jenkeissään painottiin siihen tekniseen taantumaan jo silloin ensimmäisellä kvartaalilla 2022, ja printattiin pari peräkkäistä kvartaalia negatiivista BKT:n reaalikasvua silloin. Se ei
laajentunut ja syventynyt se taantuma silloin, ja ollaan oltu vähän tämmöisessä niin kuin rullaavassa taantumassa, mitä termiä on käyttänyt tuolla Traders Clubin puolella, ja osakemarkkina on sitä hyvin etukäteen jo hinnoitellut, ja jos miettii, että kuinka paljon me tässä tämän karhumarkkinan aikana laskettiin, niin me laskettiin SP 500 27%, Nasdaq 37%. Indersin Werneri hyvin kanssa huomautti, että jos miettii vielä tätä reaaliarvon laskun kautta, eli kun meillä on ollut niin korkea inflaatio tähän samaan aikaan, niin samat luvut on suurin piirtein sitten 37% SP500 ja 47% Nasdaq, eli siinä mielessä ihan niin kuin rajut laskut sieltä huipulta ollaan nähty. Et jos miettii, että kuinka paljon yleensä taantuman aikana ollaan laskettu, niin taantuman ajanlaskut näkyy tuossa sinisillä palkeilla ja sitten punaisella näkyy vielä, jos katsotaan, mikä se on se huippu ollut siinä viimeisen vuoden aikana ennen sitä taantuman alkua, koska usein se osakemarkkina laskee jo ennen kuin se taantuma alkaa, niin nähdään tuosta, että noi painottuu tuonne niin kuin ehkä 25% keskiarvolla suurin piirtein historiassa, ja niin kuin näkyy, niin tuolta löytyy paljon taantumia, jossa noi kokonaislaskut jää 20% tai alle 20%. Et siinä mielessä tämä nykyinen taantuma, vaikka sitä ei virallisesti taantumaksi Jenkeissä olla luokutettu vielä, vaikka ollaan oltu tämmöisessä niin kuin rullaavassa taantumassa ja selkeissä tulostaantumassa, missä tulokset on kyllä laskenut jo useamman kvartaalin putkeen, niin siinä mielessä tämä on ollut aika normaali osakemarkkinan osalta, eli osakemarkkina sen etukäteen ennusti ja laski niin kuin normaali luvut suurin piirtein, ja nytten osakemarkkina sitten taas ehkä tämmöisenä ennakoivana indikaattorina lähtee hinnoittelemaan niitä parempia aikoja, vaikka ei ehkä niin kuin samanlaiseen nopeeseen tuloskasvuun palatakaan, missä ollaan aikaisemmin oltu, koska tässä on kaikenlaista vastatuulta tällä hetkellä niin kuin talouden ja yrityksien puolella siitä, että minkä takia ei ehkä niin kuin koviin lukuihin palata, mutta jos se tuloskasvu jatkuu edes semmoisena niin kuin hieman pidemmän aikavälin keskiarvoa niin kuin hitaampana tuloskasvuna, niin näkisin, että tässä on ihan hyvä mahdollisuus siihen, että ollaan kuitenkin se karhumarkkinan pohja jo odotettu ja pikkuhiljaa ollaan tässä niin kuin orastavassa nousussa, missä vielä ei niin kuin tunnu siltä, jos katsoo niin kuin taaksepäin katsovia makrolukuja, että kaikki olisi mitenkään hyvin, mutta ehkä se osakemarkkina vaan hinnoittelee taas niin tehokkaasti ja hyvin sitä tulevaisuutta, että osakemarkkina jo näkee ne valonpilkahdukset siellä vuoden 2024 puolella ehkä, ja näkee, että kuitenkin nämä tulokset palaa sille kasvu-uralle. Se Kuoksaharju ehkä enemmän seuraa tätä Euroopan päätyä, niin voidaanko me olettaa, että tämä sama tilanne olisi myös täällä Euroopan puolella, että kun miettii näitä osakeindeksejä, niin siellä aika monetkin indeksit jo kutittelee niitä ATH-lukemia. No joo, kyllä siis Eurooppa ylipäätään, jos vertaa jenkkimarkkinaan, niin talouskasvun mittareilla ja yritysarvon kasvupotentiaalin mittareilla, niin aika lailla niin kuin maltillisemmalle käydälle asettuu. Toki sitten arvostuskertoimet ovat myös maltillisempia, että se sijoittajan nimenomaan uuden sijoituksen tuotto-odotus olisi jotakuinkin vertailukelpoinen Atlantin toiselle puolelle. Mä nostaisin esiin sen, että tässä on kuitenkin, vaikka nähdään palkkeja alaspäin eri taantumien pituuksia ja kurssipudotuksia, niin kyllä se pitkäjänteinen mukana oleminen osakemarkkinoilla niin on kannattanut. Että jos katsotaan 2 viimeisintä kriisiä, tuossa on 2009 vuonna toiseksi viimeinen sarake näyttää alaspäin, niin sen jälkeen yli 10 vuotta markkinat käytännössä tuli ylöspäin. Euroopassa toki eurokriisi aiheutti turbulenssia, mutta Yhdysvallat erityisesti niin yli 10 vuotta lähes yhtäjaksoista nousua, vaikka oli kauppasotaretoriikkaa, vaikka oli Brexittiä, vaikka oli velkakattoa sun muuta. Et jos mennään ihan sinne maaliskuuhun 2009 ja verrataan vaikka tämän vuosikymmenen alkuhetkiin, niin markkina tuli 400, jopa 500% ylöspäin osinkoineen. Et jos sieltä tullaan sitten 30 tai 40% alaspäin, niin sijoittaja on kuitenkin alle 15 vuoteen plus 300, plus 350% osinkoineen. Et kyllä se pitkäjänteisyys kannattaa. Ehkä se niin kuin oma tuntuma asiaan on se, että taantuma, mikä niin kuin reaalitaloudessa on, niin se välittyminen osakemarkkinoille riippuu paljolti siitä, liittyykö siihen rahoitusmarkkinoiden kriisi tai pankkikriisi tai joku tämmöinen finanssikriisi. Että olin itse jo niin kuin tässä talossa hommissa lähes 15 vuotta sitten finanssikriisissä, niin mä näin hyvin läheltä sen, että
se kurssilasku kiihtyi, ei niinkään sen takia, että talous olisi taantunut lisää tai näkymä olisi ollut heikko, vaan sen takia, että rahoitusmarkkinasokki pakotti yritysten omistajia myymään. Ja sitten kurssi tuli alaspäin, niin sama ongelma tuli toiselle. Eli ikään kuin se rahoitusmarkkinoiden, pankkisektorin, finanssimarkkinan ongelma ajoi pakkomyynteihin, ja aina kun tuli yksi joukko pakkomyyjiä, kurssi laski, seuraava joukko ilmestyi paikalle. Ja se oli hyvin jyrkkä tavallaan se kurssilaskun piikki silloin alkuvuonna 2009. Ja ehkä tästä nyt se johtopäätös, että jos tässä tämän kevät-talven aikana uutisoitu pankkikriisi ei leviä niin kuin finanssikriisiksi ja globaaliksi rahoitusmarkkinasokiksi, jos tämä Yhdysvaltain velkakatto ei muodosta tämmöistä yleistä epäluottamusta talouteen ja rahoitusmarkkinoihin, niin voipi olla, että pahimmat kurssilaskut ja rytinät on nähty jo, että mä itse tarkkailisin ennen kaikkea sitä, että johtaako tämä inflaatiosokki, korkosokki, ehkä valtiontaloussokki tämmöiseen laajempaan rahoituksen jäätymiseen, niin kuin me nähtiin silloin vajat 15 vuotta sitten. Jos ei johda, niin mä näen, että pörssi on lähtökohtaisesti paljon iskun kestävämpi. No Martin, sä kun yleensä tykkäät näistä tuomiopäivistä puhua, onko syyskuu edelleen se päivä, kun tullaan alas ja puhuit tuossa aikaisemmin jakson aikana niistä yhtymäkohdista sinne 2008 ja tässä just Oksaharju kanssa toi esiin näitä pakkomyyjiä ja muita, niin näetkö sä, että tässä voisi olla mahdis niin kuin samanlaisella tilanteella? Ja ainahan se mahdollisuus on olemassa. Käännetään tämä mun puheenvuoro toisinpäin, eli tehdään nyt selväksi sen, että näähän on tällaisia spekulointeja ja mistä minä mitään tiedän ja kenenkään ei kannata niin kuin pitkäjänteisen säästäjän ei kannata niin kuin hötkyillä siinä tekemisessään. Just niin kuin Oksaharju sanoi, niin se suurin riski sille omalle niin kuin varallisuuden karttumiselle on se, että sä et ole sijoitettuna markkinoilla, kuin että sä oot joku kertaa sijoitettuna markkinoilla, kun se markkina niin kuin ottaa kunnolla pataan. Siis ei missään tapauksessa näidenkään keskusteluiden pohjalta pitkäjänteisen sijoittajan kannata tehdä yhtään mitään, vaan siis pysyä siinä pitkäjänteisessä niin kuin säästösuunnitelmassaan. Näin, nyt kun se on saatu pois alta ja Puttosen Vesa Twitter-kiusaajana, niin on ehkä saatu vähän sieltä niin kuin mattoa vedettyä hänen kiusaamisessa jalkojen alta, niin todettakoon, että ihan yhtä lailla niin tämä markkina on epäterveessä niin kuin tilassa. Ja se ei ole niin kuin muuttunut miksikään, se on pitkän ajan kehitys, joka lähtökohtaisesti on saanut alkunsa Mario Draghin I will do whatever it takes -puheesta, jolloin periaatteessa tällainen akuutin kriisin torjumiseksi tarkoitettu puhe meni siis vuosien saatossa muuttui tällaiseksi fiskaaliseksi dominanssiksi, eli missä finanssipolitiikka niin kuin periaatteessa ajaa rahapolitiikkaa niin kuin haluaa, eli rahapolitiikasta on tullut rahapolitiikasta, eli määrällisestä elvytyksestä ja korkojen leikkaamisista ja muista, niin tuli lähestulkoon 15 vuodeksi niin tällainen niin kuin yleislääke kaikkeen mahdolliseen, joka on pilalla niin kuin valtioiden taloudessa. Ja se tarkoittaa sitä, että rakenteellisia muutoksia ei ole tehty siihen tahtiin, kun olisi pitänyt tehdä. Se tarkoittaa sitä, että valtioiden taloudet on niin kuin tehottomammassa asemassa. Suomi käy hyvästä tai oikeastaan huonosta esimerkistä. Suomen BKT ei ole kasvanut 15 vuoteen johtuen siitä, että Suomen talouden tuottavuus on käytännössä ollut samalla tasolla 15 vuotta, eli tänne ei ole saanut tuottavuutta aikaiseksi, ei sitten millään. Ja saman 15 vuoden aikana niin Suomen vaihtotase on kiihtyvään tahtiin negatiivinen. Ja sitten tähän kaiken kukkuraksi, niin saman 15 vuoden aikana niin myöskin julkishallinto on vetänyt niin kuin piikkiin, eli velaksi. Eli Suomen tämä talous, jonka pitäisi maksaa kaiken mahdollisen, se on siis näivettymään päin. Jos me ei oltaisi otettu lainaa julkisella, mutta myöskään yksityisellä puolella, niin meidän BKT olisi laskenut siis merkittävästi. Ja tässä on niin kuin tämä niin kuin tulipalotilanne. Ja tähän ei ole tarvittu tarttua, koska me ollaan otettu lainaa. Eli me eletään kiihtyvään tahtiin lainaksi. Eli vaikka meidän veturi, joka kaiken tämän hurlumheen pitäisi maksaa, yskii
periaatteessa voidaan kuvitella juna, jonka veturi on siis loppunut vetämästä, niin kyllähän se vielä niin kuin liikevoimalla etenee, mutta se veto on veks ja se pysähtyy ennemmin tai myöhemmin. Tämä kuvastaa oikeastaan Suomen talouden tilannetta tällä hetkellä. Liikevoima on verrattavissa lainanottoon tässä tapauksessa, mutta sitten jossain vaiheessa lainanotto loppuu ja sitten seistään paikallaan. Tämä on niin kuin, siis Suomi on mun mielestä oikeastaan niin kuin loistava esimerkki just tästä, että tällainen yli ampaiseva rahapolitiikka määrällisine elvytyksineen, sitten koronatukipaketteineen, jotka sinänsä on yksittäisenä ilmiönä ollut ihan perusteltavissa, mutta yhtä lailla oli taas tällainen läjä rahaa talouteen tyyppinen ratkaisu yhtään sen enempää niin kuin korjaamatta niin kuin näitä varsinaisia ongelmia, niin tämä keino on tulossa niin kuin tiensä päähän. Ja se päivä, kun se tulee tiensä päähän, niin meillä tulee olemaan pahoin ainakin pelkään siis sellainen rytäniä, että ei ole niin kuin miesmuistiin nähtykään, koska tätä kuplaa on rakennettu todella, todella pitkään ja todella isoilla niin kuin hauiksilla. Että siinä mielessä niin jossain vaiheessa rytisee, mutta just niin kuin Oksaharja sanoo, suurempi riski sijoittajasäästäjän kannalta on se, että sä et ole sijoitettuna markkinoihin. Eli kyllä tässä vaan kannattaa mennä, mutta että ehkä sitten niin kuin voi, jos haluaa jollain tavalla varautua, niin yrittää katsoa, että sijoitukset on sellaisissa pahveissa, joilla on jonkunnäköinen tulevaisuus joka tapauksessa tai jotka on jollain tavalla defensiivisiä, niin kuin isot brändit, tekkiyhtiöt, jotka kuitenkin elää jonkun tietyn megatrendin ja ilmiön aallonharjalla, ja sitten totta kai lääkeyhtiöt ja muut tällaiset, jotka jollain määrin on niin kuin pitkällä aikavälillä kuitenkin defensiivisiä osakkeita. Ei puhuta nyt mistään niin kuin kvartaalitalouden liikkeestä, vaan niin kuin pitkään tähtäimen jutuista. Et sen voi tehdä, mutta ei missään tapauksessa kannata ottaa rahojaan pois, ainakaan tällaisen pitkäjänteisen ikisäästäjän, joka haluaa keskittyä johonkin muuhun. Mä voisin tähän jatkaa, että pörssiyhtiöllä omistaja-arvo, mä itse näen, että se kiteytyy oman pääoman tuotto-nimiseen tunnuslukuun, jossa on 3 tekijää kertolaskussa. Ensimmäinen on ikään kuin kustannuskilpailukykyyn perustuva nettotulos, operatiivinen kannattavuus, ja se kerrotaan sitten pääoman käytön tuottavuudella, eli liikevaihto jaettuna taseen loppusummalla, ja vasta sen jälkeen sitten rahoitusrakenteella velka vivutetaan omistajien tuottoa paremmaksi, niin just tämä useiden julkisten talouksien tapa on ollut viimeiset reilu 10 vuotta se, että vaikka se operatiivinen pumppu ei ole tuottava, ei ole kustannuskilpailukykyinen, niin on lisää velkaa ottamalla pyritty parantamaan yhtälöä, mutta jokainen, joka on käynyt matematiikan perusoppimäärän loppuun, ymmärtää, että jos kertolaskussa jokin osatekijä on 0 tai negatiivinen, niin se lopputulos on 0 tai negatiivinen, että se ei niin kuin velkaa ottamalla parane, ja Suomi ei suinkaan ainoa, joka tähän on joutunut, mutta hyvä tai niin kuin Martin sanoi, että huono esimerkki asiasta. Se, miten tämä sijoittajaan vaikuttaa, niin kyllä mä näen, että kansainvälinen hajauttaminen, globaalit niin kuin omistukset tai ainakin että liiketoiminnat on maailmanmarkkinoilla, niin on se keskipitkän ja pitkän aikavälin tuoton edellytys. Eli vaikka me saataisiin inflaatio rauhoittumaan, niin eihän ne parin vuoden takaiset lainausmerkeissä halvat hinnat enää palaa, vaan se vaan tarkoittaa sitä, että hintojen nousu ei enää kiihdy samaa tahtia, kun se on viimeiset 1,5 vuotta kiihtynyt. Että kyllä tämä nousseet korot, noussut inflaatio, pikkuhiljaa realistinen niin kuin julkisen talouden pito, niin se leikkaa ja on leikannut jo elintasoa Suomessa, leikkaa monessa länsivaltiossa, ja sijoittajan pitäisi sitten, kun voidaan verkkopalvelun kautta tai mobiiliaplikaation kautta lähteä minne päin maailmaa tahansa ihan samalla klikkauksella, niin huomioida tämä sitten hajautuksessa osana sijoitustoimintaa. Yli 10 vuotta ollaan oltu, niin kuin mäkin näen, että keinotekoisessa maailmassa, voisi sanoa jopa, että unelmien maailmassa, lainaraha ei ole viitekoron tasolla maksanut mitään, vaan pikemminkin ollut negatiivista. Inflaation pelättiin kääntyvän miinukselle, eikä niinkään, että se kiihtyy, että hinnat nousevat, ja tämän päälle valtiot ja keskuspankit elvyttivät. Ja nyt kaikki nämä fundamentit ovat kääntyneet 1,5 vuoden aikana katolle, eli korot nousseet 15 vuoden huippuun, inflaatio 40 vuoden huippuun, ja julkistalouksille tulee se totuuden hetki, että lainaraha ei ollutkaan ilmasta, vaan se pitää uudelleen rahoittaa. Keskuspankit joutuu kääntämään, tai ovat joutuneet jo kääntämään kiristävämmät
vääremmälle suunnalle, koska inflaatio on kiihtynyt, niin jos on yli 10 ikään kuin lihavaa vuotta ollut, niin mä en usko siihen, että 1,5 laihaa vuotta ja uudestaan sama ralli, vaan tämä on tämän vuosikymmenen juttu vähintään, että elintaso sopeutuu sille tasolle, missä se keskimäärin kuuluu olla talouden fundamentit ja realiteetit huomioiden, ja sijoittajan ei tarvitse mennä niin kuin jokaisen länsivaltion keskimääräisen elintason kehityksen kautta, vaan hiirtä klikkaamalla niin voi niitä omia varoja hajauttaa sitten harkintansa mukaan myös muualle. No mites vielä Lepikkö? Tässä on jo 2 muulta tullutkin jo vähän tämmöisiä tulevaisuuden näkymiä, niin miten sun osalta? Miten sä näet, että pörssi tulee kehittyä nyt tässä tämän vuoden aikana? No lähtökohtainen oletus on se, että mennään hitaasti, mutta varmasti ylöspäin, ja vaikka ehkä jonkunlaisia minikriisejä tässä taas tullaan kokemaan tämänkin loppuvuoden aikana, niin ne osoittautuu sitten kuitenkin ostopaikoiksi ja jatketaan ylöspäin. Että näihin 2 edelliseen puheenvuoroon liittyen, niin hyvin mielenkiintoista nähdä, että minkälaista tämä keskuspankki rahapolitiikka tulee olemaan nyt tästä eteenpäin. Ja kuten mainittiin, niin viimeiset 15 vuotta ollaan eletty siinä maailmassa, että ollaan oltu siellä nollakoroissa tai lähellä nollakorkoja ja erilaisia elvytysohjelmia ja velanottoa harrastettu koko ajan, voi oikeastaan sanoa, että lisääntyvissä määrin. Nyt inflaatio-ongelman ja piikin takia keskuspankit joutu ainakin hetkellisesti niin kun jättämään sen helpon ja taloutta piristävän rahapolitiikan ja kiristämään selkeästi rahapolitiikkaa, mutta nyt niin kuin mitä todennäköisemmin ollaan tultu sen kiristyksen päätökseen, ja vaikka on totta, että tämä niin kuin kireä rahapolitiikka itsessään niin kuin hidastaa nyt taloutta tällä hetkellä, niin ehkä niin kuin tärkein kysymys on se, että mihin tästä eteenpäin, kuinka se rahapolitiikka tai sitä tullaan harjoittamaan nyt, kun se inflaatio-ongelma häviää. Et mun omien niin kuin, arvailujen varassa on se, että tuo jenkki-inflaatio hellittää tosi nopeasti itse asiassa tästä eteenpäin. Ja nyt kun viime viikolla saatiin uusimmat inflaatioluvut, se vuositason inflaatio oli 4,9, mun arvioiden mukaan 2 kuukauden päästä, kun saadaan kesäkuun inflaatioluvut heinäkuun puolella siis, niin se kesäkuun inflaatio vuositasolla tippuu sinne lähelle 3% Jenkeissä, jolloin ikään kuin se inflaatio-ongelma on ikään kuin jo selätetty, vaikka ei olekaan vielä siellä 2%, ja keskuspankilla on mahdollisuus alkaa puhumaan siitä rahapolitiikan keventämisestä sinne ikään kuin neutraalille tasolle, koska tällä hetkellä rahapolitiikka on selkeästi kiristävää, ja se on kiristävää vaan sen inflaatio-ongelman takia, ja kun inflaatio-ongelma ollaan selätetty, niin voidaan palata sinne neutraalille tasolle. Se ei tarkoita nollakorkoja, mutta se tarkoittaa selkeästi nykyistä matalampia korkoja, että silloin puhutaan jostain ehkä 3% tasosta, ja sitten siirrytään tästä kiristävästä rahapolitiikasta ja korkeasta korkotasosta kohti sitä keventävää rahapolitiikkaa ja niin kuin mikä se on sitten sen merkitys tuolle markkinalle ja toteutuuko tämä kehitys on niin kuin hyvä kysymys kanssa. Et ikään kuin tästä niin kuin vaikeasta tilanteesta ja taloutta kiristävästä tilanteesta lähdetään kuitenkin pikkuhiljaa taas niin kuin höllentämään sitä rahapolitiikkaa. Vaikka keskuspankkeista vielä myönnäkään, niin näin tulee tapahtumaan, jos se inflaatio-ongelma hellittää sillä vahvuudella ja nopeudella, mitä mä itse odotan tällä hetkellä. Tässä oli taas tämän kvartaalin höpötykset. Saatiin hyvä keskustelu taas aikaiseksi. Nyt alkaa jakso venähtää sen verran pitkäksi, että otetaan tähän loppuun vielä tämmöinen niin kuin sentimenttikysely teiltä kaikilta 3. Mä voin liittyä mukaan, niin saadaan tämmöinen kiva tasaluku. Laittakaa peukkua ylös, sivulle tai alas sen mukaan, että millainen fiilis on pörssikehityksen suhteen loppuvuoteen mennessä. NYT HEP. Martin selkeästi nyt on ainut tämmöinen niin kuin negatiivisempi tyyppi tässä. Täytyyhän mulla olla niin kuin eriävä mielipide tietenkin. Niin, no kun se just, kun se on hyvä, että siis on. Eihän tätä jaksa kukaan kuunnella ja katsoa, jos niin me ollaan samaa mieltä, niin mä nyt uhrauduin tässä näin. Että Hienosti heittäydyt siihen kaikkien puolesta. Sitä paitsi, jos nähdään heikkenevää kehitystä, niin se on paljon siistimpää olla yksin oikeassa ja kaikki muut oli väärässä. Kyllä. Just näin, joo. Kyllä. Ja sitä päivää odotellessa. Niin No mut hyvä, hei. Lopetellaan tällä kertaa tähän ja jatketaan taas sitten tuossa varmaan kesälomien jälkeen, kun ollaan saatu sitten Q2 tuloksia, niin ollaan saatu vähän taas dataa tiskiin, niin ihmetellään sitten näitä asioita uudemman kerran, mutta nähdään noin kvartaalin kuluttua. Morjens! Yes, moro. Morjes. Hyvää kesää kaikille. Mikäs olisi hyvä päräyttävä
Cha cha cha. Olisiko se kova? Miten se irtoo, riippuu siitä. Mä heitän pienet lyriikat tähän näin ja sitten pidän kaksin käsin kiinni tosta niinku. Jes, hyvä. Sitten. Mikä veto? Oikein, ihan 10 arvoinen veto. Eikä nyt noin puskista voinut tulla. Just mä sanoin, että mä vedän. Toteutus oli vaan ihan tappiin. Mä luulin, että sieltä olisi tullut pelkkä vaan cha cha cha. Nimenomaan. Ja jätkä heiluttaa hiuksia, mitä ei ole. Ihan hirveä moshaus päällä. Tää on taidetta. You ain't got no. Oi vitsi teidän kanssa.